veto, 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 työntö, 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 veto, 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 veto. Hei Hombo! Ite oot! Taitin Inkojen kehittämä luonnontuote. Se on valmistettu Fatsimus Maximus Pensaan juuristoista uutetusta luomueliksiiristä. Sen avulla voit lajattua jopa 10 kiloa yhdessä yössä. Vain nukkumalla. Tehostavana vaikuttimena Pyhän Laaman kiveksistä kudottu päähine, jota muinaiset inkat käyttivät avioriiteissään. Fatsimus, käsinpuristettu aito luonnontuote. Vasen, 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 oikea, oikea, vasen. Nyt voit humpata milloin vain. Otat vain mukaasi tämän kätevän Advanced Traveling Step by Step Takeaway Guidance Tape-kasetin ja voit kerrata humban keskeiset opit kertaheitolla kädenkäänteessä ja mikä parasta, muita häiritsemättä. Otetaan vielä kerran. Tämä nerokas salainen aseesi on kevyt ja vesitiivis. Kuuntele kannustavaa MP3-kasettiasi missä ja milloin vain. Vasen, vielä 3. Vasen, vasen, vasen ja seis. Syttyykö humpakipinä? Roihuako jo iso liekki? Sauhuako mielesi jo uusiin unohtumattomiin humpaseikkailuihin? Alhati kasvava humpayhteisömme kaipaa lisää iloisia ja reippaita humpaajia. Olemme koonneet riemuksesi ja sinua helpottaaksemme lähialueittesi auktorisoidut humpaopettajien yhteystiedot näppäriin ja värikkäisiin luetteloihin. Älä aikaile! Soita heti! Tai käy osoitteessa www.humpapedagogit.fi. Voit soittaa myös Humpa-infopäivystykseen, joka on vain sinua varten 247. Rankan harjoituksen jälkeen on aika rentoutua. Olemme koonneet sinulle rentouttavaa musiikkia, joka voimauttaa olotilaasi. Anna energian palautua. Sulje silmäsi ja hengitä. Hei humba! Työntö, veto, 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 Älä Miika.